Hei, kohta alkaa radioalla kesäkonsertti ja kattokaa paljon tuolla jengiä. Kohta aloittaa Robin laulaa. Mitä on tänään hyvän pizzan lähettiläänä. Kattokaa, täällä on meidän Risto Ranten paistopiste. Täällä tehdään niin hyviä pizzoja. Ketä te olet tullut katsoa tänään? Cheekkiä. Etteikö te Robinia tullut katsoa? Ei. Ai näin tykkää Robinista. Ketä te olet tullut katsoa? Robinia. Täällä on Robin-faneja, jes. Robi on kova. Se mistä pelottaa, kun nämä portit kohta aukeaa. Tuossa on aikamoinen lauma takana. Tää menee äkkiä karkuun. Päättömiä kanoja. Täällä ei saisi juosta. Alkaa Robinin keikka, kattokaa, siellä on jo paljon jengiä odottamassa. Tuulikin on tänne tullut, Robinin. Robinin keikalle. Siellä on meidän toinen ihana pariskunta, joka yllättyy. Kävi hakemaan ne tuolta Kaisalmen puistosta, oli siellä kahdestaan piknikillä ja nyt pääsee jättää ihan arvoa. Mä kävin justiin yllättää. Josta tuli itse asiassa hiljattain. Heidät tullut pizzakojulta ja toinen tämmöseen romanttiseen pizzapaikkaan. Onko paremmat paikat, mitkä teillä oli äsken? No, ehdottomasti. Onko teillä yleensä festareita? Ei. Ihan maa. Eli ihan just käydään yllättäen toinen pariskunta, joka pääsee sitten tuohon toiseen pöytään nauttimaan. Pizzasta, viinistä ja hyvästä musiikista. Siellä on meidän toinen ihana pariskunta, joka yllättyy. Kävi hakemaan ne tuolta Kaisalmen puistosta. Oli siellä kahdestaan piknikillä ja nyt pääsee jättää ihan arvoa. Täällä on meidän vieraille viiniä ja on kuule kaikki virvoitusjuomia. Ja täällä on nää... Kuka komea herra tää seisoo? Reino. Hei. No näinhän me lähdetään. Kattokaa tätä.
aikuinen. Ai sekin. Moi, jatkuvat.